Mulla on kaikille. Mä oon tosiaan Susan Kokkinen ja työskentelen asiakirjallinen päällikkönä Aalto-yliopistossa. Arkistoyhdistys oli Taalu pyytänyt sitten mainitulla otsikolla puheenvuoro ja yhdistyksen hallitus sitten kääntyi minun puoleen, että suostuisinko tällaisen pitämään, ja täällähän minä nyt sitten olen. En ole siis asiantuntija, en tiedä kuka olisi tämän asiantuntijan varsinaisesti, tai olemme kaikki yhdessä asiantuntijoita, mutta nämä nyt on tässä suhteessa vaikka subjektiivisia ajatuksia, ja seisomme eli itsenäinen takana. Jos lähdetään liikkeelle tästä arkista aamuprofessiosta, muistan, olin kesällä Mikkelin arkistopäivillä Pekka Hettosen vetämässä paneelikeskustelussa. Ja muistaakseni Pekkakin tähän liittyen kysyi meiltä osallistujilta ja lähinnä sitä, että onko koskaan ollut yhtä ainutta professiota tällä alalla. Onko se arkista ala ja varsinkin nykypäivänä tietysti entistä suuremmalla syyllä on hyvä kysyä, että minkä alan asiantuntijoita ja mikä meidän professiomme on, vai onko se näitä kaikkia, koska itse nyt lähdin sitten hahmottamaan täältä meidän yhdistyksen näkökulmasta. Se ei ole toki edusta koko kansallista kenttää, mutta on kuitenkin aika iso yhdistys alalla ja meiltä löytyy ennen kaikkea tietoa ihmisten koulutustaustasta ja nimikkeistä. Ja koulutustieto valitettavasti ei löydy meidän yhdistyksen jäseniltä kuin meille suurimmiten puolelta käsittääkseni. Eli se sieltä valtaosalta vielä puuttuu, jos olet yhdistyksen jäsen, niin voit toki käydä tämän tieto päivittämässä. Edelleenkin filosofian maisteri historia-alalta näyttää olevan, se oli ihan ylivoimaisesti yleisin koulutustausta, mitä meidän yhdistyksen jäsenä on. Ja nimikkeestä tutkija voitti muutamalla henkilöllä arkistonhoitaja nimikkeen, eli tässäkin niin edelleen painottuu minusta yhtään paljonkin tämä arkistolähtökohta, mutta sitten alkaisin myöskin itse miettimään, että olen koskaan itse päivittänyt omaa nimikettäni yhdistykselle, välttämättä en. Mä olen aikanaan opiskelijan liittynyt yhdistykseen ja sen jälkeen toimin useita vuosia arkistonhoitajan nimikkeellä, ja se muuta sieltä todennäköisesti löytyy, eikä suinkaan asiakirjahallinnan päällikkö. Ja sitten pitää muistaa vielä, että näitä päällikkönimikkeitä arvokaa jokainen oma nimiin tai valtakuntapallinen, että löytyy kaiken maailman päällikköjä ja asiantuntijoita. Että ne kun sitten hajottaa sinne, niin tulee vain muutama osuma per. Ja sitä kautta varmasti tämä tutkija, arkistonhoitaja, arkistosihteeri, palvelusihteeri. Näitä tehdään ja näitä löytyy. Meillähän on, kun itsekin nyt viime vuosina aika paljon käynyt tuolla kansainvälisissä yhteyksissäkin yliopistosektorin ja muidenkin sektoreiden tapahtumissa ja seminaareissa, niin kyllähän se korostuu siellä, että meillä on aika erilainen lähestymistapa tähän elinkaaren hallintaan ja kokonaisuuteen täällä Pohjoismaissa muualla. Muualla se on oikeasti arkistoala. He ovat arkistoalan ammattilaisia, jotka työskentelevät päätearkistoissa. Nykyään uutena tehtävä nimikkeenä näkyy aika usein käytetään digital archivist, eli arkistointi siirtyy digitaaliseen, mutta edelleenkin arkistoidaan. Monessa yhteydessä aina olen sitten kysynyt, että onko teillä kuinka paljon yhteyttä sinne suunnittelupäähän, niin aika harva sitten kuitenkaan, että jotenkin tuntuu, että yliopistopiireissäkin, niin etenkin Jenkeissä tuntuu, että sitä aika vähän löytyy, että sitä tekee jotkut muut ja sitten arkisto ottaa vastaan sen, mitä saavat. Joskus se on liikaa, joskus se on liian vähän tai joskus se on jotain siltä väliin. Mutta siinä mielessä niin kyllä pohjoismaiden kollegoiden kanssa tässä aika paljon yliopistokirjasta keskustelua, niin tämä meidän malli on ehdottomasti hirvittävän hyvä, että me useimmiten, jos et meillä on otettu huomioon myöskin se, että jos on tiedonhallinnan suunnittelija, jos on asiakirjahallinnan suunnittelija, niin on kuitenkin aika paljon yleensä ymmärrystä myöskin sieltä arkista päästä, ja se otetaan siinä suunnittelussa hyvin huomioon. Tämä mä kokoisin lyhyesti tässä nyt on
pääasiallinen koulutus, jonka meidän alta löysin. Arkistolaitoksen sivulla oli listattu jotain ja sit mä näin tarkistelin eri yliopistojen verkkosivuilta ja totesin saman kuin oman opinnohjelmin Aalto-yliopiston, että nämä opintokokonaisuuskuvaukset ja ne sivuryppäät tarvitsevat jonkinlaista tiedonhallintaa, koska sieltä löytyy monta vuotta vanhoja kuvauksia ja sieltä on vaikea löytää. Ehkä olen ihan varma, että löysimme nyt juuri ajattelemaan tietoa, mutta tästä näitä nyt on. Ja tässä korostuu kyllä nyt jo edelleenkin tämä, että siis nämä perinteiset historia-alan tahot kouluttaa edelleenkin usein arkistoalaa ja sitten kun mennään tuonne informaatiotutkimukseen, niin sitten alkaa tulla asiakirjahallintaa. Ja Tampereen yliopisto nyt on päivittänyt itseään taas lukuisiin otteisiin. Toivottavasti Pekka siteeraa tässä teidän maisteriohjelmaa oikein. Kyllä mäkin hän ajan tässä olla, mutta ei. Mä sain tämän teidän opiskelijalta. Hän päivittää, kun tiedän. Se oli vähän löysin. Mä tiedän. Tämä on just tätä, mutta melkein oikein siis on tämäkin tieto, mutta paljon siis kuitenkin koulutaan, tosin osa näistä ei ota jatkuvasti opiskelijoita, eli mutta pääasia nyt on, että kuitenkin alan ammattilaisia koulutaan jatkuvasti ja heitä tulee lisää. Ja kyllä itse kun viime vuosina rekrytoinnilla, että paljonkin harjoittelijoita, korkeakouluharjoittelijoita, niillä otetaan yleensä vähintään 2 vuodessa. Ja sitten muinkin tehtäviin, niin kyllä toi Tampereen yliopisto siellä on korostunut aika paljon viestottaa hakemuksia, että mistä nuoria tulee, niin kyllä sieltä tulee. Ja he on kaikki aina, ketä on haastattelemaan päästy, ketä on meille töihin tulleet, niin mahtavaa asiantuntijuutta ja ennen kaikkea tuntuu, että sukupolvelta niin porukka paranee, että sieltä tulee ihan hienoja tulevaisuuden ammattilaisia. No, nyt mä oon tyylikkästi riitaloikamaa suhteen samat sisällöt, koska ne on teidän kaupoissa suoraan otettu. Mutta nostin nämä nyt aina siinä mielessä nyt esiin, että jos nyt puhutaan tästä tiedonhallintalain näkökulmasta näistä haasteista meidän profession osalta, mitä ne nyt sitten olisi, niin mun mielestä keskeistä nyt kuitenkin on, mikä tänäänkin Riitan esityksestä ja eilen meillä oli Aalto-yliopistossa tai vielä itse tänään huomenna Aalto-yliopistossa yliopisto- ja korkeakoulujen IT-päivät, joiden yhteydessä pidin yliopistojen ja ammattikorkeakoulujen varjopäivät asiakirjavallinnasta, niin meillä oli Tomi Vuotilainen puhumassa melkein samaa asiaa kuin Riitta tänään. Ja tässä nyt kuitenkin mun mielestä tärkeintä on, että me edelleenkin käytetään meidän olemassa olevia kuvauksia ja tavallaan se työ on kuitenkin jollakin tasolla tehty. Nyt pitää sitten edelleenkin määrittää, että miten sitä hyödynnetään ja mitä siitä pitää saada ulos, mutta ei tämä käsittääkseni toivon mukaan pitäisi ihan virallisesti tiedettä sitten kuitenkaan olla. Ja sitten on myöskin näin, että mitä tämä nyt pitää sitten järjestää näissä tiedonhallintayksiköissä. Itse vähän tajusin tuosta ilmasta oikeastaan Tomin esityksen aikana, että ne vastuut pitää olla määritettynä ensimmäinen päivä tammikuuta ja mä uskon, että meidän rehtori ei ole vielä sellaista lisäystä päättänyt meidän johtosäätöä tehdä, missä nämä vastuut on nykyistä selkeämmin määritelty, mutta ehkä se vielä sinne ehtii olla tässä marassa jouluaikaa hoitaa asia kuntoon. Mutta joka tapauksessa nämäkin on kaikki periaatteessa asioita, joita meillä pitäisi olla nyt, niin ei täällä ole mitään uutta ja yllättävää. Kyllä meillä pitää olla ajantasaiset ohjeet ja tarjolla koulutusta, asianmukaiset työvälineet. No, riittää valvotaan siinä tässä, että miten sitä organisaatiossa kussakin valvotaan, mutta mennään nyt sitten tästä sujuvasti niihin haasteisiin, kun niitä pyydettiin. Tämä nykytila, sanoisin, että tämä ensimmäinen vaihtoehto, että kaikki on kunnossa, tai melkein kaikki, se on vallitseva asiantila, mutta pitää myös muistaa, että kaikilta organisaatioilta, pienemmiltä varsinkaan,
ei edelleenkään löydy niitä ajantasaisia kuvauksia tai välttämättä edes järjestelmiä. Että oikeasti tämä skaala on aika, sitä tulee edelleenkin vastaan. Ja se, että sitten meidän pitäisi ottaa huomioon nämä historian tutkimuksen tarpeet näissä arvomäärityksissä ja muissa, niin jos nyt puhutaan siitä, että siellä on yksi ammattilainen, joka yrittää henkilöä koko ajan kaikkia mahdollisia kuvauksia ja määrittää siinä vielä jotain historiallista merkityksellisyyttä organisaation tuotoksista, niin kyllä sen ymmärtää, että se voi olla haasteellista vähintäänkin. Sitten paperi sähköinen. Tämä nyt toivon mukaan myöskin vallitseva olotila tällä hetkellä on jo se, että digitaalinen on se käytäntö ja paperi on sitten se toissijainen muoto, mutta meilläkin ihan riittävästi Aalto-yliopistossa paperilla pyörii, että ei se nyt vielä ihan täysin ole kadonnut, mutta tosiaan, että mitä sillä sitten tehdään ja miten sitä käsitellään, niin siinäkin varmasti skaalaa riittää. Mutta ennen kaikkea mun mielestä keskeisin haaste tässä kaikesta, ja tämä ei ole itse asiassa haastetta, vaan seuraavalla myöskin, mutta kenellä organisaatiossa on se ammattitaito ja asiantuntijuus eri järjestelmiä sähköisen tiedonhallinnan osalta. Ja siellä on kyllä varmasti paljon ihmisiä, jotka tätä haluaisi ottaa itselleen, ja meillä on välttämättä olla asiakirjahallinnon ammattilaisia aina, mutta se pitää ihan oikeasti muistaa, että meidän alalla on aika paljon sinne annettavaa, ja vaikka meilläkin on hemmetin iso IT-tietohallintopuoli, niin kyllä meidän puolta konsultoidaan, koska niitä on pakko. Ei ne itse ymmärrä niistä prosesseista riittävästi, että he pystyisivät niitä yksin itsenäisesti toteuttamaan. Eli tästä vastaan siihen, että ne valmiudet siihen yhteistyön edellyttää kaikilta niin hyvää osaamista omalta alueeltaan. Ja itse asiassa useimmiten se kyllä tarkoittaa myöskin meidän olla sitä, että meidän pitää myöskin ymmärtää niitä muiden asioista enemmän kuin tarpeeksi, koska ei se tietohallinnon kanssa keskustelu oikein luonnistu, jos ei itse ymmärrä mitään niistä järjestelmistä eikä ymmärrä mitään tavallaan niistä muista prosesseista, niin ei siitä jää niitä aukkoja ja sitten ei puhuta samoista asioista ja mitä näitä nyt on. Sitten on vielä nämä lisäkoulutustarpeet. Nämä aina nostetaan esiin, että kuinka päivittää sitä omaa osaamistaan. Ja elinikäinen oppiminen. Meilläkin kaikissa yliopistoissa uutta rahoitusmallia taas OKM päivittää, niin siellä elinikäinen oppiminen on taas keskiössä ja yliopistot varautuu lisäkoulutusta tarjoamaan kaikilta aloilta, mitä kuvitella saattaa. Mutta mitä se tavallaan, mitä ne lisäkoulutustarpeet on, koska siis tämä maailma muuttuu kuitenkin koko ajan, se tavallaan, että pysyykö tällaiset koulutukset aina, jos ajatellaan niin ihan pidempiä koulutuksia, miten hyvin ne pysyy perässä ja tavallaan vastaako ne aina niihin tarpeisiin, mitä kullakin organisaatiolla mahdollisesti on. Ja tästä päästään ehkä siihen, että onko se vastuu organisaatiolla vai onko se vastuu sinulla, että pidät huolen siitä, että oma ammattitaito ja asiantuntijuus kasvaa ja kertyy. Seuraa ajankohtaisia asioita, seuraa mitä keskustelua käydään. Käyt, jos ei ole. Tiedän myöskin, että ei suurimmalla osalla, mutta aika monella organisaatiolla maksullinen koulutus pitäisi varmasti kuulla työnkuvaan kaikilla, mutta niin kuin hyvin tiedetään, niin maksulliseen koulutukseen niin ihan joka työpaikasta noin vaan lähdetään, että se ei kaikille ole vaihtoehto. Ja jos ei ole vaihtoehto, niin onneksi meillä on paljon tahoja, jotka tarjoaa myöskin maksuttomia tilaisuuksia tai ainakin tällaisia hyvin matalan kynnyksen maksullisia tilaisuuksia, joissa sitten sitä ammattitaitoa voi kehittää kuulemalla muita ajankohtaisia asioita. Ja ennen kaikkea esimerkiksi meillä on yliopisto- ja ammattikorkeakoulujen piirissä, niin me ollaan aktiivisesti lisätty yhteisten tapaamisten määrää, eli me itse järjestetään sitä, mitä vasta meille nyt tarjoaa yliopisto- ja arkisto-asia ammattikorkeakoulujen näkökulmasta, ellei me itse. Joten tavallaan se on myöskin yksi asia, että ei sitä aina tarvitse odottaa, että joku muu sen tarjoaa, vaan sitä voi myös järjestää itse omassa ydinryhmässään, mikä sitten kullakin on.
itse asiassa sitten päästään vielä tähän resursseihin, liittyy myös koulutustarpeisiin, niin mitä tämä nyt sitten tarkoittaa tämän uuden lain myötä? Tähän vaihtelee käsitykset siitä, että onko tämä kuinka työlästä vai ei ole työlästä vai mitä tässä nyt sitten onkin edessä, mutta olin itse tuossa, se oli muistaakseni kuin VM-tilaisuus, missä käsiteltiin näitä, tehtiin työryhmässä, käsiteltiin näitä kuvauksia ja valtionhallinnosta, tietohallinnosta, isoista organisaatioista, moni oli sitä mieltä, mutta tämä vaatii lisää resursseja, että nyt saadaan varmasti lisää ihmisiä tekemään sitten näitä kuvauksia, tiedonhallinta, malleja ja muuta. No, taas kerran, eipä siellä yhden kahden alan ihmisen organisaatioissa, niin eipä siellä välttämättä sehän tarkoittaa 100% lisäys parhaimmillaan siihen asiantuntijajoukkoon, niin tuskin siellä välttämättä on varaa odottaa, että siihen tiedonhallintamalliin tai kokoamiseen sitä lisäresursseja välttämättä tulee, jos resursseja ei muutenkaan ole liikaa. Eli toivon mukaan sitten taas kerran, mutta tietoa jaetaan siinä määrin ja nämä suositukset, mitä nyt Tomi eilen lupasi jopa ehkä ensi viikolla ilmestyväksi, en tiedä onko näin, niin ehkä niistä sitten toivottavasti on apua niille, jotka eivät mitään massiivisia lisäresursseja, lisäihmisiä saa sitten tähän työhön, niin kuin tässä paikkaa toisaalta on varaa hankkia. Mutta ehkä meidän nyt ei pitäisi puhua niin paljon siitä, että mitä haasteita. Haasteita on nyt elämässä aina. Se on ihan normaali asiantila käsittääkseni, jos organisaatioissa töitä tekee meidän alalla. Sen sijaan pitäisi miettiä, että mitä mahdollisuuksia tämä meidän alalle tuo. Eli siis edelleenkin siis ne mahdollisuudet on ollut olemassa siellä koko ajan, ja ne on edelleenkin meidän kaikkien puolustuville aivan koko ajan, mutta taas kerran on hyvä aika muistaa se, että jos olette tiedonohjaussuunnitelmia tehneet, olette silloin kartoittaneet koko organisaation prosessit teillä, on hyvin harvinaislaatuista ymmärrystä koko organisaation toiminnasta. Sitä ei kovin monella muulla sieltä ole, joten tätä ehdottomasti pitää muistaa käyttää hyväksi siinä vaiheessa, kun mietitte, että mikä teidän asemanne ja paikkanne siellä teidän yhteisössä on. Ja prosessien ja tietovirtojen suunnittelu, kyllä siellä nämä säilytysajat, asiakirjan julkisuus, säilytystarpeet ja muut, se on meidän hallussa se tieto. Sen lisäksi, niin kuin mä sanoin, että tunnetaan näitä organisaatioiden prosesseja hirvittävän hyvin, jopa välillä tuntuu, että paremmin kuin nämä palveluiden hallitsijat itse, koska me joudutaan katsoa niitä aika silleen. Jos ne pitää kirkastaa, niin silloin yleensä kirkastuu aika hyvin se olennainen siitä kyseisestä prosessistakin, niin silloin se tieto saattaa olla jopa meillä hallussa paremmin kuin heillä itsellään. Mutta operatiivisten järjestelmien tietosisällöt ja niiden säilytystarpeet, se lisää myöskin meidän asiantuntijuutta tietojen vaihtamaan käyttöön. Eli nyt kun mietitään koko ajan, että miten jo olemassa olevaa tietoa pystytään hyödyntämään organisaation toiminnassa paremmin, niin mehän tiedetään, mitä eri tietoa meidän organisaatiojärjestelmissä on, mitä niissä operatiivisissa järjestelmissä on. Ja ei se ole muuta kuin sitten miettimään, että miten näitä asioita voi yhdistää ja kertoa se myöskin eri palveluille. Tiesittehän, että näin. Ja muistakaa myöskin, että tietohallinto opistolla, että sieltä löytyy paljon käteviä tyyppejä, jotka sitten tekee sen teknisen puolen, mutta minäkään en suurimpaan osaisi mitä teitä. Eli toisin sanoen yhteistyötä, sitä tässä nyt tarvitaan eri osaajien välillä ja eri tavallaan näiden palvelurajojen yli ynnä muuta. Ja ennen kaikkea tärkeintä on se, että meillä on asiantuntijoita, meillä on erittäin hyvää tietoa ja se pitää myöskin tuoda esiin. Ja sitä ei saa unohtaa. Välillä aina vielä törmää siihen niin kuuluneeseen fraasiin, että meidän alaa ei arvosteta. Ja oi kauheita ja hirveitä sentään. Kyllä sitä arvostetaan. Ei sitä voi surkutella, pitää vaan tehdä töitä. Niin se on.
ja siitä se arvostus tulee. Mutta kiitoksia teille, ammattilaiset. Kiitos paljon, Susanna. Meillä on aikaa ennen lounastaukoa kommenteille. Sille ehkä tässä eturivissä. Joo, kiitos Susanna. Joo, mä puhuin tästä yhdistämisen vaikeudesta, niin mä ajattelin, että reihän sitä näkökulmasta, että meillä on erilaiset jäsenykset, koitetaan jotenkin mekaniikkaa. Ja silloin mun edekseni nämä ongelmat on olemassa. Mutta se, kun sä tässä puhut tuosta yhdistämisestä, niin se on mun edekseni sellainen prosessi, jossa nämä ammattilaiset tulee yhteen ja tavallaan neuvottelee uudestaan sen kuvauksen niin kuin yhdessä. Ja se on varmaan sitten mahdollista. Et ihan toisella tavalla. Mutta silloin se on sitten mun mielestä taas vähän toista kuin mitä tuo tiedonvalintalaki on edellyttänyt, koska siinä ajatus on se, että me ollaan jotenkin kannalla niin tuosta vaan yhteen yhdessä ajassa ja tuon taas mun mielestä toisenlainen prosessi. Mun täytyy sanoa, että Tomi oli tosiaan eilen puhumassa meillä Aalto-yliopistossa ja mä oon tavallaan ollut vähän samaa mieltä kuin sinä ja sitten tavallaan en ole ollut ja sitten on samaa mieltä. Ja no, tämä nyt on tämän hirveän kirkastunut asiantilaa vaihtavalta vielä. Mutta Tomi toi esiin on musta sen, että tiedon ohjausjärjestelmä, missä meillä on tossi, että sitä voi käyttää näiden kuulausten tuottamiseen. Eli sieltä pitäisi vaan saada jotain uuden näköistä raporttia ulos verrattuna sitten siihen TOS-raporttiin tai ALPS-raporttiin tai jonkin kolmanteen ja neljänteen raporttiin, mutta en tiedä. Täytyy tutkaa, että suosituksia tulee ja nähdään paremmin, että mitä tämä tarkoittaa. Niin kyllä mä itse näen, että varmasti kannattaa niin kuin olemassa olevia kuvauksia hyödyntää eikä heittää roskakoriin. Että sama niin kuin tuolla meidän alalla, kulttuuriperinnön alalla, niin kyllä opetus- ja kulttuuriministeriössä, kun on keskustellut, niin nämä esimerkiksi KDK-hankkeessa tehnyt arkkitehtuurikuvaukset, niin ei niitä romukoppaan kannata heittää, vaan niin kuin lähteä niistä kuitenkin sitten katsomaan, että miten niitä ehkä pitäisi täydentää tai muuttaa. Että paljon on tehty työtä ja sen varaan voidaan rakentaa sitten tämän uudenkin lain pohjalta varmaankin, jolle onko Riitalla tämmöinen käsitys. Joo, siis missään tapauksessa ei kannata heittää mitään romukoppaan, koska kuvauksissa kuvataan se, mitä tällä hetkellä tehdään. Ja sehän ei, tiedonhallintalaki ei muuta sitä teidän organisaationne varsinaisesti. Ja kun se on kuvattu, niin ne kuvaukset on yhtä lailla nykyistä lakia toteuttavaa. Sitten on näitä uusia termejä ja asioita, joita sinne tarvitaan lisää, mutta se olemassa oleva kuvaus on yhtä lailla olemassa oleva kuvaus myös ensimmäistä. Ja molemmat näkökulmat näissä peräkkäisissä esityksissä oli hyviä. Ne käsittelee sitä yhdistämistä kahdella eri tasolla ja kahdesta eri näkökulmasta. Mutta kieltämättä minulle tuli mieleen, että pitäisikö tuosta Susannan esityksestä saada jokaisen meidän webinaarin yhteyteen pieni mainosvideo muistuttamaan tekijöille, mistä tässä on kyse. Kiitos, toi oli valtavan hyvä muistutus ja se olisi ehkä pitänyt olla jo silloin lain valmistelun aikaa. Kiitos. Meillä on vielä hetki aikaa. Tiedän, että kaikilla on nälkä ja lounas odottaa, mutta jos vaikka kaksi kysymystä vielä otetaan tässä ennen kuin päästään teille syömään. Marjalla oli tässä. Nämä on niin valtavan hyviä nämä puheenvuorot, että mä en malta kommentoida, olla kommentoida. Mutta mä olisin halunnut tietää, että onko sulla ajatuksia vielä siitä, että minkälaista koulutusta me nyt tarvittaisiin vielä niin kuin tämän uuden lainsäädännön puitteissa? Onko sulle tullut ajatuksia siitä? No, se tavallaan oli se mun ajatus tuossa, että mä tavallaan, että mitä me oikeastaan tarvitaan, niin sitä on hirveän vaikea sanoa. Ja siis tavallaan tuntuu, että asiat muuttuu. Mäkin olen ollut, milloin mä olen valmista, 2006 ja mä olin jo 2004 aloittaa alan töissä. Ja tästä nyt miettii tätä aikaa, niin mikään ei ole oikeastaan
pysynyt ennallaan. Asiat on ollut koko ajan mukana ja tavallaan kehittynyt johonkin suuntaan, mutta sitten tavallaan kun katsoo taas sinne lähtöpisteeseen, niin asiat näyttää hyvin erilaisilta. Ja tavallaan se, että kyllä mä näen, että se koulutuksen arvo on paras arvo on juurikin tämän tyyppisillä tavallaan ajankohtaisilla tilaisuuksilla, jossa katsotaan sen hetkisiä haasteita, koska se, että sitten kun suunnitellaan koulutus ja siitä tehdään, niin sitä pitää jonkin aikaa todennäköisesti pyörittää ja siinä ajassa ja parhaimmillaan, että asioita muuttuu ja ehtii tulla uusia päivityksiä tai uusia vaatimuksia tai jotain sitä tai tuota. Perusteet pitää niin sanottua, että se informaatiotutkimuksen tai historiaalien tuottama niin kuin alan koulutus, se antaa hirvittävän hyvät valmiudet, mutta sitten tämä, että miten me kehitytään, niin tässä on me sitä tehdään tässä käsittääkseni. Siinä on viimeinen kysymys ennen vaan. Joo, no, minä en malta olla kommentoimatta siinä mielessä, tässä oli ihan hyvä, kun Riitta toi nyt esiin ja sitten jos sen tämän, että ne olemassa olevat kuvaukset on jo olemassa ja siitä jatketaan. Mutta minulla olisi se näkökulma siihen, että meitä juuri ammattilaisina, niin kuin nyt esittäjä esitti siinä Susanna, että sisältöihmiset, niin me tarvitaan, koska sieltähän se lähtee ne loppumetreissä ne isot sitten, ne arkkitehtuurikuvaukset. Ja minusta tämä uusi laki niin tuo sen mahdollisuuden myös, mihin me pääsemme osalliseksi, eli nyt tämä rajapintojen yli. Eli minusta tämä ison kuvan saaminen koko valtakunnan tasolla, ensin vaikka hallinnon alat, vai meidän kuuluisat hallinnon alat, ja sitten vielä se koko valtakunnan tason kuva. Eli minä vaan nyt en malta olla liikkumatta, että joskus vielä elämässään näkisi sen koko valtakunnan tason kuvan. Niin minä niin haluaisin tulevaisuutta visioida ja me ollaan rakentamassa sen. Koska tästä se niin lähtee ja mä uskon, että meitä tämän ammattikunnan osaamista nimenomaan tarvitaan. Ja niin kuin kesällä sanoin, niin se vielä se yksi tärkeä siinä, se todistusvoimaisuus myöskin. Niin me ollaan nyt tässä uudessa maailmassa, miljöössä, niin todennäköisesti ihan siinä ytimessä. Koska monilla on historian opiskelun tausta, niin meidän tämä lähdeaineistoihin on opetettu suoraan perusopinnoissa jo tämä kriittinen suhtautuminen näihin asioihin. Ei muuta muuta. Kiitoksia. Tämän kommentin oli hyvä päättää tämä aamupäivän sessio. Jatketaan kello 13.00. Kiitoksia.